Όπως να πάρεις εγώ. Ω. Κάτσε κάτω τα λόγουρε, τα κούνια κάτω τα λόγουρε, χίλιαν σούτσα, μητέ ihana meillä on täällä. Ja mitä ihania värejä täällä syntyy. Aivan upeita. Ja jos tulee myrsky, niin se on tosi, tosi väkevä. Mä muistan, kun minä Tampereella katsomassa Aivatsuuskin näyttelyt. Ja kun minä olen sitä aina ihan, kun minä kauan katon niitä vaahtoja, että osaisinpa minä tuomusta maa. Eli aivan maa. Joo, ei tulekaan. Tää niinku tässä. Sä voit vaikka käydä.